Ja tässä jaksossa tai osassa tulisi asiaa sellaista, että mulla on tullut jo nopeasti lisää tilaajia, joten on tulossa tämä 25 tilaajan spesiaali. Mulla on tällä hetkellä 21 tilaajaa ja tulen sen pitämään tässä maailmassa. Nimi on 4 Fin. 4 Fin. Ja täällä voi tulla donailemaan. Tässä on donaushuone, sitten donaajat pääsevät tänne ja ketkä ovat donannut eniten pääsevät tänne. Ja mitäs muuta olisi ollut? Mitäs muuta? Mitäs muuta? No ei sitä kummosempaa ja se olisi sitten. Moi moi. Moi.